Juodaan kaljaa. Joo, no ei ehkä lähdetä ihan sieltä ihan varhaislapsuudesta, se ei varmaan kiinnosta ketään. Mutta kyllä mulla on semmoista niin kuin punkkitaustaa enemmänkin, että ensimmäinen bändi, tai mitä voi bändiksi sanoa, niin se oli kaverin Minnan kanssa. Meillä oli Yamahan piano ja sitten oli kitaroita ja soittimia, niin pistettiin sieltä valmis rumpukomppi ja perustettiin tanssiorkesteri Analfist. Mummusi oli meillä viime yönä. Hän katsoi minua himoiten. Anus oli liekeissä. Sehän kuulostaa hyvältä. Joo, siitä löytyy YouTubestakin meidän hittipiisi. Mummosi oli meillä viime yönä. Okei. Näin poispäin tehtiin myös joululevy 23.12. Olisiko vuosi ollut 2000? Niin, että oli tosi rajut bileet. Ja no siitä se sitten oikeastaan niin kuin lähti, että sitten piti alkaa jo etsimään vähän oikeanlaisia bändejä tai niin kuin oikeita bändejä. Ja sitten silleen niin kuin punkkityyliin, että soita sä ja sä vaikka laulat ja sä vaikka soitat rumpuja ja näin poispäin, niin sitten semmoinen kuin Sauce. Sauce, en vieläkään osaa tänä päivänäkään sitä lausua. Niin Oulussa tosiaan asuin silloin. Ja niin, no onko sä Kuopiosta lähtöisin? Kuopiosta on kotoisin, joo, että joo. Se Analfist oli se kuopiolainen aivan. Bändi ja siitä muutin sitten Ouluun opiskelemaan. No siitä tulit sitten jossain kohtaa Tampereelle vai kävitkö jossakin? Joo, että sitten kun muutin Tampereelle ja siitä aukesi taas niin kuin ihan uusi sivu. Että täällä menin sitten semmoiseen doom-bändiin kuin Slacklord. Oli tosi hidasta ja semmoista, mitä se duumi nyt yleensä on. Kyllä. Kaikki nämä löytyy myös YouTubesta, jos jotain kiinnostaa katsoa. Niin joo, täytyy linkkailla niitä tuohon alas sitten. Jos. Niin sitten siitä menin sitten sen Slacklordin jälkeen, niin siitähän se sitten vasta niin kuin riemu repeskin, kun se oli ensimmäinen semmoinen, tai tuntui ensimmäiseltä oikealta bändiltä. Biisit oli niin meneviä ja just semmoista, mistä mä tykkään, eli melodista heavy metallia. Ja sitten alkoi olla aika isoja keikkojakin, että käytiin Jalometallissa ja Tuskassa ja sitten pienempiä keikkoja. Niin ja ulkomailla käytiin kans Kreikassa. Okei, joo. Käytiin nyt Up the Hammers -festareilla. Ja Joo. Onko se joku isompi festivaali sitten Kreikassa? Joo, se on suurin piirtein
joka vuotinen tai ainakin joka toinen vuosinen järjestää siellä, että ihan hullu meininki oli siellä ja siitäkin löytyy sieltä YouTubesta sitten pätkää, missä ne ihmiset siellä riehuu. Ja Niin sulla on nyt tullut semmoinen EP-mittainen teos itseltäsi. joo, siis se tuli ja sitten yksittäisiä sinkkuja. Okei, joo. Että kaikilla on oikeastaan eri tekijä. Että se tässä toisiksi viimeisimmässä Unleash the Madnessissa oli sitten teräsbetonista toi Vili Rantanen, Taivas lyö tulta, kaveri. Kyllä. Mitenkäs onko sulla nyt mitään suunnitteilla? No nyt Omaa tuotantoa tai... me ollaan täällä Overroadin reenikämpällä, mikä on mun nykyinen coveribändi, niin oikeastaan sitten kun ei niitä omia biisejä ilmaannu, niin niitä covereita sitten on tässä muutama tullut, että nyt ihan viime viikolla tein tosta Beast in Blackin From Hell with Love. Ja sitten jotenkin siihen on tullut mukaan nyt, että mä haluan ehkä tehdä siihen jonkun näköisen videonkin, että se ei nyt enää riitä, että mä äänitän sen biisin, vaan siinä mä haluan siihen kanssa sitä visuaalisuutta. Mutta koko ajan tulee lisää ideoita, että nyt on taas uusi tämmönen idea hautumassa ja toivottavasti onnistuu, nimittäin siitä tulee tosi eeppistä ja mielenkiintoista. Okay. It's all began when they took me from my home and put me on the death row. A crime for which I'm totally innocent, you know. I began to warm and chill to objects and their fears. I wrapped a cup, a twisted mop, the face of Jesus in my soup. Those sinister dinner teas, the meat trolleys, wicked trees. I heard a bone rising from my foot. I don't think it's either good or ungood. And the mercy seat is waiting, and I think my head is burning. And I'm in a way, I'm yearning to be done with all this weighing of the truth. And eye for an eye and tooth for a tooth. And anyway, I told the truth, and I'm not afraid to die. En nyt niin kuin jaksa lähteä nykyään ihan kaikkeen, kun aikaa ei ihan hirveästi ole. Mutta kyllä sen yleensä tietää sitten mihin kannattaa lähteä mukaan ja mihin ei. Mutta kyselkää ihmeessä ja ehkä enemmän kiinnostaa just, että joku tarjoisi mulle sitä soolobiisiä. Että joku semmonen slovari olisi kiva tehdä. Semmonen heavy slovari. Melodinen Sonata Arctica linjalla Scorpions. Aivan. Joo. Niin semmoista mä oon miettinyt. Kyllä. Niin, sitten tässä on kans yksi semmonen joulubiisi. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the tree tops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. Että tosi moni naisartisti on sanonut, että Janis Joplin on se ykkönen, niin ei ole mulla. Että se on kyllä niin Distillers, Brody Dalle, semmonen neitokainen. Ja sitten
Holesta Courtney Love, niin sieltä lähdin sitten kuuntelemaan sitä, että jos ei osaa ihan täysin nappiin laulaa, mutta kuitenkin haluaa olla semmoinen aggressiivinen ja energinen, niin sieltä niitä sitten löytyi niitä esikuvia, kun ei sitten oikeastaan missään metallissa ollut semmosia tai ei ole tietoa. Kyllä. Kunnes tuli Nightwish, Joo. niin se oli sitten, mutta sekin on, ei se nyt aggressiivista ole, mutta se kans kolahti silloin aikoinaan, että ostin ekan nahkatakin silloin Aivan. ja fanitin sitä kyllä ihan täysillä. Joo, eli näistä idoleista sitten, niin Sentensedin Ville Laihiala, kun se oli niin kans sille, että ei se laulu ehkä mene niin kuin jonkun mielestä aina ihan täysin nappiin, mutta siinä on ne tietynlaiset elementit. Eli se äänen räkäisyys ja rouheus ja siihen se oululainen, muhoslainen melankolia, niin mikäs se mukavampaa sitten. Muistan, täytyy kertoa semmoinen hetki tässä, että oli 20 astetta pakkasta, meillä oli reenit Jukkavaarassa, joku lauantai siinä ja sitten Laihialan Ville tuli yhtäkkiä siihen mun viereen. Sitten vedettiin molemmat siinä röökit, niin kuin suomalaiset, ja ei puhuttu sanaakaan toisillemme, ja sydän jyskytti niin paljon, että mä varmaan kohta pyörryn siinä, mutta sitten vaan mentiin sinne. Se meni omaan reenikämppään, mä menin omaan reenikämppään, ja sitten siellä mä huusin siellä reeniksellä. Arvatkaa, kuka tuolla oli tuolla. Oli Ville Laihiala. Tiesikö nämä muut, että Sentenset treenasi samoissa tiloissa kuitenkin? Silloin ei enää ollut Sentensediä, että silloin oli Poison Black, muistaakseni. Okei, aivan. Joo, siis kyllä sen kaikki tiesi, että ne siellä reenaa siellä jossain. Että se oli entinen toi kasarmialue, missä me reenattiin. Niin, no ehkä näistä nykyidoleista sitten vielä, niin pakko varmaan se Noora Louhimo mainita, ja sitten Patle Beastistä Nitte Valo Vänskä, niin ehkä se oli ensin silleen, että voiko joku nainen laulaa tälleenkin? Niin kuin siinä ehkä ne kaksi sitten, jotka niin kuin oikeasti on jollain lailla niin kuin nykytyyliin vaikuttanut. Olisiko sulla sitten tällaisille aloitteleville nuorille mitään ohjeita musiikin harrastelun saralla ja antaa? Joo, siis tuntuu, että itsekin tässä vasta vielä aika aloittelija olen. Kaikkihan me ollaan. Niin, että tämmöistä opetteluahan tämä on ihan koko ajan ja haluaisi tehdä tuota ja näin. Mutta ehkä se on se halu, just se kaikista tärkein, mikä sitten ajaa tekemään jotain asiaa. Niin siis toivon, että olisi paljon enemmän niin kuin oikeita bändejä. Niin kuin, että ne nuoret menis just jonnekin kellariin. Kyllä. Tekemään sitä musiikkia, että oli se metallia tai mitä tahansa. Että kunhan vaan niin kuin menee ja tekee. Niinpä. Että rohkeasti vaan sitä porukkaa etsimään. Ja joo, eli se kannattaa tehdä semmoiseksi, mihin uskoo itse. Että sä oikeasti kehtaat tyrkyttää sitä sun tuotetta niin kuin joka ikiseen paikkaan, että mitä vaan nyt keksit, koska on liika tarjontaa, että jos on yksi video tuolla, niin siellä on 8 miljoonaa heti kulman takana, niin sun pitää vaan niin kuin olla silleen niin kuin röyhkeä ja pistää ehkä vähän rahaakin sitten parikymppiä siihen mainostamiseen, että niin kuin se erottuu sieltä ja porukka vaan löytäisi sen. Joo, eli tähän loppuun haluan mainostaa sitten omia nettisivuja. Facebookista löytyy Johanna Rutto Official, niin menkää kaikki sinne heti ja seuratkaa. Sieltä löytyy YouTube-linkkejä ja Pasi Helinin ottamia valokuvia.
Eli sieltä löytyy muutakin kuin musiikkia. Niin monesti niistä ensin tulee mieleen just joku valokuvattava idea, ja sen jälkeen, että tähän pitäisi saada joku biisi. Mutta ei aina, että siellä on pelkästään niitä valokuviakin myös. Mutta minkälaisia ne on? Mene ja katso. Aivan, kiitoksia Johanna Rutto. Onko siellä alastomuutta? Mahdollisesti. Tuleeko OnlyFansia jossain vaiheessa? Ei tuu. Hello! Tässä on Johanna Rutto ja sinä katsot Vellun puskaradio-ohjelmaa. Yeah!